Morjes ja tervetuloa tänne Hanssin tiedepajalle taas. Pitäisi olla sellainen valkoinen takki. Ja iskulauseemme tai tunnuslauseemme on, että savun hälvennyttyä tarkistamme kytkennät. Nyt nimittäin testataan tässä penkissä, että miten tämä toimii, tämä peukeutin laturi, joka me tuosta otettiin pois. Joo, mä nyt asensin sen uuden jännitteen säätimen, mutta ennen kuin päästään testaamaan, niin mä esittelen vähän teille, miten mä oon kytkenyt tämän systeemin. Taas sinne Pohjois-Suomeen, niin paljon terveisiä ja kiitoksia tästä kannustuksesta. Siellä kommentissa oli, että kannattaa testailla näitä jo penkissä ennen kuin laittaa tuonne paikalleen, niin tämä itse asiassa ei olekaan mikään kauhean vaikea homma, niin mäpä näytän. Eli mä olen nyt kytkenyt tämän keltaisen johdon tänne uuteen jännitteen säätimeen, eli tämä on se, mistä tulee sitten se ikään kuin se heräte tuolta virtalukosta, että tämä laturitietä alkaa lataamaan. Se menee mulle tänne lamppuun. Se lamppu on itse asiassa tämä lamppu tässä, tämä on joku vanha Saabin, itse asiassa se on toimistama tuo moottorinpuri, niin se on sen varaosa Saabin takavalo, eli tämä on kytketty siihen toiseen, ja sitten tämä punainen tulee sieltä lampusta kans, niin se menee tuonne positiiviseen, eli tuonne laturin plussanapaan. Ja sitten mä olen kytkenyt myöskin tämän yleismittarin niin, että yleismittarin plussa tulee tänne plussanavalle, ja sitten tuohon runkoon on kytketty tämä maa. Ja nyt mulla tulee sitten tuolta Volvon akusta niin maa, sitä en ole vielä kytkenyt, se on tuolla lattialla, mutta sitten plussa niin menee täältä, niin menee tänne Volvon akun plussaan. Eli nyt kun mä kytken maajohdon kiinni tuonne akkuun, niin tämän lampun pitäisi syttyä, ja tämä alkaa näyttää sitten sitä varausta, mitä tuolla Volvon akussa on. Eli tehdään se vaihe ensin. No niin, eli nyt kun mä kytken tämän tonne, niin katsotaan mitä tapahtuu. Toivottavasti ei mitään vakavaa, toivottavasti vaan lamppu syttyy, ja sitten saadaan jotakin lukemia tuonne yleismittariin. Jes, en tiedä, ei taida näkyä sinne, mutta valo syttyy. Eli nyt meillä pitäisi olla kytkennät oikein, eli me saadaan sieltä 12,4, mikä on nyt se jännite, mikä tuolta Volvon akulta tulee. Lamppu palaa, lamppu pitää olla oikeastaan senkin takia, että mä poltan jännitteen säädintä. Mä jostakin luin, että jos tämän tekee ilman ikään kuin vastusta tuossa välissä, niin se voi vahingoittaa jännitteen säädintä. Ja nyt tulee jännittävä vaihe, mä otan porakoneen ja alan pyörittää laturia. Ja nyt kun mä rupean pyörittää, riittävästi tulee kierroksia, niin lampun pitäisi sammua. Ja sitten jännitteen pitäisi nousta tästä 12,3. Mä toivon, että me saataisiin tuolla porakoneella niin, että se menisi jonkin 13, jopa mahdollisesti 14 volttiin. Silloin me tiedetään, että laturi toimii ja sitten se lataisi akkua myöskin tuolla paikoillaan. No niin, loistavaa. Homma toimii, eli nyt me tiedetään, että laturi toimii. Se antoi melkein tuolla porakoneella, vaikka se nyt ei ihan älyttömän kovaa pyöritäkään, se antoi jo melkein 14 volttia sieltä jännitettä. Nyt me tiedetään, että meidän laturi toimii, ja niin kuin huomaatte, nyt se on 12,4. Tässä kun vähän pyörittelin, se itse asiassa jopa jonkun verran lataisi Volvon akkuun, mutta nyt me tiedetään, että nyt meillä on toimiva laturi, ja se jossakin vaiheessa varmastikin tässä kesän mittaan niin laitetaan tuonne peukeutin keulalle, koska mulla on pieni ennakkoluulo tätä nykyistä laturia kohtaan. No niin, homma hoidettu. Laturi toimii, loistava juttu. Voin heittää tällä vanhalla säätimellä vesilintua. Tuossa juuri kaatopaikkakuormaa, tai itse asiassa nykyään kaatopaikalla enää viedä, vaan se on tämmöinen lajittelupiha, niin vien tämän sinne sitten metallijätteeseen. Niin tämä on ilmeisesti nyt sitten viallinen, joko nämä hiilet oli mennyt, tai sitten tämä on muuten hajalla. Mutta hei,
homma etenee. Kiitos kun katsoit tämän videon. Ei muuta kuin pistä taas peukkua ja kommenttia tuonne alakertaan. Ja jos et ole kanavaa vielä laittanut tilauksen, niin ei muuta kuin kanava saman tien tilauksen ja kello päälle, niin tiedät milloin tätä herkkua tulee taas sisään. Mutta ei mitään, kiitos. Palataan seuraavassa videossa. Se on moro!